Tervetuloa tämän kertaan hei videon pariin. Tällä kertaa olisi hiukan vika-infoa tuosta uniapneasta. Tää video tuli mieleen tehdä siitä, kun usein kysytään vieläkin. Vai siitä on jo aikaa? Siitä kun nukahdin hilo livessä. Ja siitä epäillään sitten, minkä syy takia nukahdin. Ja sitä aika moni seuraa silloin. Sitä nukkumista moni meina soittaa. Ainakin viestien mukaan ambulanssin ja näin. Tästä nyt sitten puhutaan. Kaikki varmaan muistaa he video, missä nukahdin ja... Ja moni oikeastaan sitten pelkäsi mitenkään, ainakin kommenttien mukaan. Koska oli hurjaa se nukkuminen. No ambulanssihan olisi ihan turhaa periaatteessa tullut, koska siinä oli siitä kysymys, että sairastaa uniapneaa. Ja se näyttää hurjaa se nukkuminen. Johku siellä pelkäsi, että tukehtuu. Jos sä sairastat niin uniapnea, niin sulle ei ole mahdollista tukehtua. Aivo herättää sitä ennen kuin tapahtuu tällaista. Toki esimerkiksi sydänkohta voi tulla taikka tollanen. Koska sydämellä on niin kauhea työ. Ja näin, mutta suoraan niin uniapnea ei voi tukehtua eikä kuolla. Vaikka se niin hurjaa näyttää. Ja sanotaan näin, kyhin osuutta oli uniapnealla sekä alkoholilla. Mutta esimerkki ennen kuin menin siitä lääkäriin, niin kyllä sitäkin tapahtui. Että ruokapöytää nukahrin kun söin ja vessapytylle. Nämä oli oikeastaan ne merkit, mikä sai mun hakeutumaan sinne lääkärin juttusille. Vaikka sitä en ole ollut hirveän väsynyt, mutta kun ihminen on sellainen, he pistää se johonkin muuhun piikkiin, eikä siinä tullut mentyä. Ja näin. Lääkärissähän tietysti sitten sanottiin, millä oli käynyt ja lääkäri joutui sellaisen kaavakkeen täyttämään erilaisia kysymyksiä. Niihin siis vastattiin. Ja... Siis se lääkäri alkoi epäillä, että uniapnea laittoi lähetettä eteenpäin ja näin. Ja siitä se pikkuhiljaa sitten lähti. Mutta tämä, kun monet ihmiset sanoi sitä, että uniapneassa ei voi tollain nukahtaa. Lääkärin mukaan taas voi, jos se on vaikea se uniapnea. Taas jos ei se ole niin vaikea se uniapnea, niin tämä ihminen ei välttämättä ymmärrä silloin uniapnea. Näin se on fiilevää, mutta siinä on myös niitä terveysriskiä. Toisin sanoen tämä uniapnea voi olla petollinen, kuita olemassaoloa ei tiedä. En mäkään silmä tiennyt näitä, jos en olisi nukahtanut ruokapöytää tai vessapytylle. Taikka kuvannut mun nukkumista ja nähnyt millä mä nuku, ettei toi oo normaalia. Ja kun lähetettä laitettiin eteenpäin, niin siellä sitten kyseltiin kaikki. Tupakoinnit, nuuska ja muut. Siis sai lussaa, kun ne ei käyttänyt tupakkaa, mutta sitten kun tuli alkoholista kyse, niin sitten kyseltiin, että mimmosta juomaa juon, vähän noin viiniä. Jossain syystä viinissä sai lussaa. Sitä mä en oikein käsittänyt, et eikä se ollut kauan jo ollut selvää, ettei sillä ole väliä. Mitä laatua se on, jos siinä on alkoholia.
Kyllähän viinistä ei puhuta, olisi terveellisempää kuin muut. Ja sitten tuli kuinka usein ja sitten haluttiin tehdä auretesti. Tätä auretestiä tehtiin jo silloin, kun mulla oli keuhkokuume. Ja ja päästiin silloinkin samaa tulossa, eikä hiin rajoilla. Sehän ei ole pakollinen se auristesti, sekin sanoi, että tämä on vapaaehtoinen. No sitä tosin ei olisi tarvinnut mainita, että se on vapaaehtoinen, kaikkihan se tietää. Ja kyllähän esimerkiksi alkoholikäytöstä ja tupakoinnista on kysynyt ihan hammaslääkärit. Se hämmästytti mä joskus, kun hammaslääkäri kysyi. Siitä vaan tiedän. Ja sitten alettiin kysyä, kuinka paljon liikuntaa harrastaa. Ja sitä kysyttiin siis myös seuraavalle ja seuraavalle kerralla. Ja sitten tuli vähän enemmän voisi liikkua. Ja sanottiin siihen, että he voi täältä ainoastaan antaa näitä neuvoja, millä voisi paremmin, mutta sun lopullinen päätös se on sitten se, että noudatatko sä näitä neuvoja. Kyllähän senkin jokainen tietää, totta kai ne hyvällä ajattelee, mutta ei sitä aina tule niin hirveä liikuttua ja näin. Ja sitten uniapnea tietoa jaettiin vaarallisuudet ja muusta, mitä voi aiheuttaa. Ja sitten opetettiin tietysti tai näytettiin, lai se EVA-laite käytettiin ja näin. Mutta mä oikeastaan tein tää video sen takia, koska mun väliin kysytään millä on mahdollista muka. Vai toi uniapnea sillä lailla nukahtaa. Se on sinänsä mahdollista, koska se on vaikea se uniapnea. Ja jos sä nukut ilman laitetta, eikä hulla ole todettu sitä, niin sä et todellisuuden ikin nuku kauaa. Se on vähän niin kuin sama asia verrattuna, no ei tietysti ihan sama melkein, että sä et nukkus ikinä. Melkein kuin vähän vaan, muutamia minuutteja esimerkiksi. Niin kyllä mä uskon, että tarpeeksi kauan tämä jatkuisi, niin sä nukahtelisit. Ja sitten kun se vaikuttaa esimerkiksi tuohon muistiinkin, ja senkin se otti esille. Et voi käydä hillaa muistipätkiä. Ja siinä nukkumisen kärhii niin moni asia ihmisessä. Päätin tällaisen pienen infovideon tähän tehdä. Ehkä nyt nämä kyselyt vähän ymmärtää siitä. Mimmonen tämä uniapnea on, että se on aika petollinen ja näin. Eikä toivo kenellekään tätä tautia ja näin. Nähdään sitten taas uuden videon parissa. Moi moi!